Hei vaan kaikille, jotka eksyvät katselemaan minun videoita. Minä olen Noobikakku. Mä oon kusetettu! Tää tietysti on terroristeilla periaatteessa tehdä oikein periaatteessa. Tää pelimaailma tuntuu oikeemmalta kuin oikeena. Heitin itseäni Enderbergilla päähän. Asetukset. Aha. Joo, ei ollut kummoset asetukset. Nimi. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu! Hyvää kuuluu. Mapseed. Onks tässä joku randomin? Oho! 666 ja... helvetti. Originaali. Permanent death. Totta kai. Mikä on intro sequence? No olkoot. Ja... näin. Se siinä ei kestänyt muuten turha pitkä. Jumalation. All Class D personnel, please enter the containment chamber. Onko minä tommonen? Onko minä? Saanko minä mennä sinne? Ei! Please approach SCP-173 for testing. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so, please maintain a direct eye contact with SCP-173 and wait for further instructions. No se ei kestänyt kauan. Otetaan uusiksi. Ei noin vaikeeta. Jos me laitaisiin minun... me kirjoitan siihen Noobikakku, niin me voi kuolla koskaan. Mikä on intro sequence? Ymmärrän. Mitä tuolla kartta siemenellä on? Merkitystä. Sitten ne on niinku teoriassa tai käytännössä. Mielähän helvetin. All Class D personnel, please enter the containment chamber. Aha, käsi. Se on lukossa. Käsi on lukossa. Mitäs mä en sit tehdä, jos en mene? Nyy, mä en epä yksinäs. Sending D9341. Enter the containment chamber or you will be terminated. Please approach SCP-173 for testing. Haha. I'm out. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so, please maintain a direct eye contact with SCP-173 and wait for further instructions. I'm up! Niggas nutserial. Ovi kiinni. Oos! Se laitetaan juoksuksi. Korot. Ei ollut. Mörköjä. Miksi se hidasta? Mitä ei jäksi juosta? Kappas vain. Realistinen peli. Portaat. Nyt oli oikeesti portaat. Pelottaa kääntyy ympäri. Mie katon jonnekin muualle nyt. Älä tule. Mä alasin hokaista tätä pelikohta. Mikä helvetin nukku? Milläs mies on tänään? Viper!
se on tästä. Normal saving. Tarkoittaako se sitten, että... No joo. Uudesta. Mä aika huono tässä. Nyt kun mietin, niin... Mä aika paska. Oikeesti. Anteeks. En pysty parempaan. Juu. Mitä tää on tökerän näköisiä me ihmiset. Mikä näin se on vikana? Onko me sen lähes? Please approach There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it. Please maintain a direct eye contact with SCP-173 and wait for further instructions. Eiköhän pääset perässä. Ei oo minnekään kiire muuksi. Mitäs tässä sitten kerran? Hetkinen! Ei muuten ollut tällä äsken tässä. Mitä tässä? Kannattaako se? Ei. Minun on vähän jänskättää nää savua. Ui perhana! Ai siihen ei saa koskea. Jätkä vaan hyppäs siihen, niin sitten. Board game. Ai, turhaan tätä yleensä. Mennään nyt tuohon. En minä halua, pääseekö tätä yleensä läpi jotenkin sitten niinku. Voiko tätä savettaa? Miksi minä otan asioista selvää? Uusavuuton paska. Kakka. SCP-173. Minkä takia meidän piti tulla tänne? Me kuollaan! Me tiedän tässä pelissä on oikeesti semmonen kompa, että pitää jäädä tähän huoneeseen ja... There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close okay. it. Okay! Direct eye contact with SCP-173 and work for further instructions. Kelläs minä tämä ove aukaisen? Hetkinen! Valvontakamera. AAAAAH! Pois! Ai niin, sitä piti tuijottaa. Mä oon vähän analyysistä kirjoitettu kieltä, mutta vähän hankalaa. Hanaakalaa. Miten me tallennan, että me ei tarvii tuota... Hei! Olisiko pitänyt ottaa se intro-sequenssi pois? Olisiko se ollut mitään? Miksi tää tässä tee nyt yhtä mitään? Ei pelota. Miksi mä aina juoksen tässä? Mä kuvittelen, että tuo ei... Pääsy koskaan. Seuraavalle... Pistin kyllä... Please approach SCP-173 for testing. Haistapä sinä vaikka. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact with SCP-173 and wait for further instructions. Minkäs takia se yleensä niinku ei kuole sitten ollenkaan? Hei! Tällaista on märkiä. Säkähän tota lamppuun. Mitäs tästä tapahtuu? Laita lamppuun. Minun vähän nyt kyllä on pissi housu. Aika lähtee. It's time to go. Mitäs? Niin pitää vissiin vähän varoa aina, kun pyyttää silmiä, että mikä tää. Kohta tulee räpäys. Kohta tulee kuset housu. Ei tullutkaan. Siis kuset housu. Tai mistäs pötyy sen tietä sitten?
Hidastaako se sitä? Avaa! Se tää voi pitää silleen toinen. Helvetti. Otus. Hei. Nää mustat lääkät ei lukki voi. Hetkinen. Mitä tapahtuu? Minä en näe. Minä on sopiva. Minä en näe mitään. Mitä tapahtuu? Epäreilu. Jasso. Nyt on tullut tämmönen elämä tai kuolema valinta. Venäläistä rulettia vai mitä se oli? Miksi me on vinossa? Suorista itsesi. Tän tänne. Jätkä kävelee seinässä. Älä räpyyttele. Voiko se tulla tänne? Onko se mahdollista? Joku nauraa mulle. On sille hehe. Päällä sun. Hetkinen. Se on selvästi tänne päin. On me ei ollut täällä ennen, niin... Tää näyttää vähän sen meidän vessalta. Koska ei tiedä, siis meidän... No? Miksi tää jätkää niinku... Tää on selvästi oikea taktiikka. Pääsikö me koskaan pois? Onko tässä joku tarkoitus? Me en halua kuolla. Me pääsin pois. Heh! Turha helppo. Me kyllä nyt saa mitään selvää minun ympäristöstä. Tää on tää aloitushuone. Pois. Kappas. Kappas johon nappas. Sinne ei mennä ainakaan uudestaan. Mä mennä. Pääsekö niinku täältä yleensä eteenpäin, onko täällä ovia? Täällä on pelkästään tällässä. Niinku, saako täältä? Ai nää on juttuja! Mitäs näillä jutuilla tekee? Mitenkäs tässä? Save and quit! Mitenkäs tässä sitten niinku savetetaan näin niinku... Muuten, ettei tarvis niinku poistua. Oho, mikä toi? Mikä se on? Anna tänne se. Anna! Ota se! Täällä saa luutattua juttuja. Kiva. Miksi me ei saa mitään ottaa irti mistä? Mistä me näemme tavaroita? Onko meillä tavaroita? Ui. Saanko me soittaa jonnekin? Mitä te olette käytetty? Mikä se on? Ui. Hiljaa. Ei, minä tulin täältä. Anteeksi. Tulen takaisin. Ainakin luulen tulleen täältä. Hyvinkin mahdollista. Saanko me taskulampu tai joku vastaava perkele? Revision eye drops. Aivan! En muuten huono veto sinänsä. Haluaisin pitää silmäni auki ylimääräistä aikaa. Se minne kaikki olisi ensin. Tämä nyt tänne. Ei hemmet, taisi olla huono juttu. Huono homma. Tänne. Joo. Helvetin hyvä. Pitäkö myös saada lukittua se hirviö tuonne? Voisin kuvitella, että jotakin tähän suuntaan pitäisi tehdä. Tämä on meillä aikaisemminkin väärässä. Tulehan nyt. Tulehan herra pehmolelu. Me otan sen minun taskulla. Ei kun tämän. Opinnot classes. Mie luen tuon joskus. Tai mie pistän tän pois ja luen sillä välillä. Jaha, ilmeisesti tuo aika kuluu, kun tuota paperia lukkee tai mikä aika kuin tuo. Kote ku... Vitsi, miten siisti peli sinänsä. Ai mulla ei mahu enempää tavaroita. Mites me pääsee eroon näistä paperin jaksa? Miten me... Kappas! Mikäs se on? Toinen paperi. Hei, en mene sinne lukkaan. Ui. Niin joo. Me voisi ottaa, mutta me ei mahu enemmän. Ok. Älä juokse. Kävellä. Ollaan rauhassa.
voisi heittää tähän väliin vaikka paussin ja jatketaan kohta. Seuraavan jakson parissa.